Ei tästä tullut yhtään mitään. Sauli, siis meidän piti lähteä sinne niin kuin helvetin soinko kuukauden päästä. Ei nyt, mikä tuo tulee? Ei vaan antaa ihan mulla. Nyt se on sun oma. Tästä lähti ainakin. Kun sä kerta sanoit. Mun pitää pitää näin kun tuo. Mä vaan piipahdin. Mm. Et kun musta on just ne hirveät pakkaset, mulla oli pakko piipahtaa ulkomailla. Ei siis täältä. No hei, no mitä sä luulet, olisinko lähtenyt Bora Boralle sun kanssa? Mitä luulet? Ehkä. Niin ja mites mua ei niinku taas... Mä toimin sulle sieltä sitten semmosen magneetin. Hei, siis vähän siistiä. Mä sain jääkaappimagneetin, sit tuli jäiseksi noilta, että se on tosi hieno homma. Kiitos. No mut mä katsoin, että missä oli lämpimintä, niin siellä oli hyvin lämmintä, niin sit mä menin sinne. Koska mulla oli, teekö tarvitse ihan just sitä D-vitamiinia tai E-vitamiinia? Mut en mä ois halunnut tullakaan sinne, kun siellä oli toi haita kuulemma. Niin, siellä oli kaiken näköistä. Minkä takia siellä oli haita? Yleensä meressä on haita. Minkä takia se on? En kysynyt. Ei ollut vaarallisia. No niin, hyvä. Okei, no mutta nyt me puhutaan paljon tärkeämmistä aiheista kuin sun jostain hemmetin matkoistas. No niin, hei. Kaikista nyt mä lupaan sit seuraavan kerran, että seuraavan kerran lähdetään yhdessä. No.